Jatkiurma täällä, terve tänään. Meillä on aika pari isoa pakettia tänään tarjolla. Sekä yksi yllätysase, mitä mä en ole ennen nähnyt, näyttänytkään teille. Toi osa tulee mahdollisesti siihen yllätysaseeseen. Käydään kimppuun, katsotaan mitä täällä sisällä on. Mitäs luulette? Kun näette, tää on aika iso paketti. Kommenteihin, mitä luulette sisältä. Ja avataan. Ei nyt ollut toimittaa. No niin, viimeiset mahdollisuudet nyt sitten arvata. Miten liian muovi paperia? Eka juttu. Ei. Tää olikin vähän paremmassa kunnossa kuin mitä mä odotin. Mut tänne tulee, mä itse asiassa hankin HPA-laitteet. Niin tänne, tää on juomarakko, mut katsotaan nyt jos mä saan tän muokattua silleen, että mä saan tänne HPA-kamaat. Niin, tää vähän helpottuu. Ei tarvii pullaa pidellä. Voi helvetti! Se atomi, saatana teidän muumitikkarit! Mä tungin... Discordissa puhuttiin koko aika, että muumitikkareita, niin nyt ne tuli sitten. Kiitti siellä kaikki Atomin väki. Aleksille saa. Aleksille lähtee sitten ostamaan vähän. Kuitti. Sitten löytyy. Itse asiassa on mun veljelle kypärä. No joo. Ehkä tätä voi vähän niinku määrätä itsekin. En tiedä mitä Aleks aikoo tehdä. Siis paljon maksaa. Meillä on Aleksille housut. Ei mulla. Mä en tilannut näitä. Sitten näistäkin on vähän pieni jutun. Sitten on. Aleksi on sitten. Mä luulen, että nää taitaa olla vähän liian isot. Nää lähtee pesuun heti. Heti lähtee pesuun. Ja sitten minulle tietenkin. Ai niin. Mä tilasin nää helikalitkin. En mä tiedä mitä mä näillä teen, mutta... En mä tiedä, mutta eihän nää ole enää edes helikalit. Nice. Mutta pääjuttu tässä paketissa. Ei ollut enempää tikkareita. Ai ei. Pääjuttu tässä paketissa tosiaan oli G3 Shorty tai MC51. Tää on maru, tää on vähän muovinen. Täällä on kuulaa näköjään ilmaiseksi. Tosta puuttuu toi. Mulla on tähtäinkisko jo tuolla kaapissa. Mä ajattelin, että jos tähän mä tekisin jopa semmosen tempo, että mä tekisin, ostasin tähän MP5 Short, mikä se on, Swordfish Kitin, ja laittasin sen tähän. Ja tästähän tulee eka sitten DSG-bildi. Eli DSG tulossa. Toimis tässä. Oo, se tulee kivasti. Tuntuu ihan hyvältä. Mä kattelin itse asiassa, kun me viimeksi käytiin siellä tätä. Katselin itse asiassa tätä silloin, kun me käytiin siellä paikan päällä. Mut hei, jatketaan. Seuraava paketti. Muistajat muistaa ja tunnistaa teipin. Sama myyjä, joka myi mulle FNX45. Mä oon ostanut itse asiassa häneltä aika paljon GBBR-ja pistooliosia, niin en odota muuta kuin erittäin hyvää sisältöä tästäkin. Ja tässä nyt tällä kertaa ei ollut mitään väliä, jos tää laatikko on teipattu tälleen, koska mä tarvitsen tätä laatikkoa tän jälkeen.
ja ideoita tää tulee, täällä on, mä voin sen verran sanoa, että helvetin tuusta höyä. Tää tulee sisältämään GBBn osan. Arvauksia nyt, mitä tää sitten on. Tää on oikein arvottelukilpailu tää kanava nykyään. Pelkeetty ton paska katkee. Näkyy yks kyllä. Noni. Täällä. Ei itse asiassa ole toi, mutta mitä tos lukee. Wäh? Onks tää aito? Oh! En mä tämmöstä tilannu. Antoiko tää sitten tän kaupan päällä vai mikä tää homman nimi on? No, katotaan. Täältä löytyy. Aikamoinen upperi sanoisin minä. Tässä on joku kiskosuojat. Mä en oo ennen nähnyt näitä. Nää näyttää aika seksikkäältä nää kiskososat. Tässä on vakio VN ylärunko. Tässä oli muistaakseni Angry Gunin Forward Assist, joku, oliko se Big Dragonin tää liekeräiskaa ja taisi olla vakio M4 kun tää VN tää rissi. Sitten sisällä on Angry Gunin tarkkuuspiippu sekä hoppikammio. Paremmalla muistaakseni hoppikumillakin. Katsotaan, lähdetään toi sivuun. Sitten täällä pitäisi olla raatekin pultti, kyllä. Tässä on raatekin teräspultti. Ja aluminiinen tää suuti. Mä maksoin koko paketista 100. Pelkkä tämä osa maksaa semmoisen 160-180 euroa. Eli mitä helkuttia nyt? Kiitos paljon myyjälle. Tää oli tosiaan ekstra. Mä en edes tiennyt, että tämmönen tulee. Tääkin on, tää ei oo halpa juttu tää. Mitä tää pyörisi? Ehkä 50 luokkaa. Wow. Kaikki sisäosat, niin tää on varmaan joku... Jos tää lasketaan uuden hintaan, niin tää on varmaan joku 250 settiä. Melkein 300 jo. Et mitä hittoa? Wow. No, kiitos paljon myyjälle. Alex, mene pois, jos ei se... Hei, täällä oli jotain. Takatähtäimiä. Kiitos paljon myyjälle. Pakko sanoa, että sun kanssa on aina kiva tehdä kauppaa, kun aina saa tämmösiä kivoja ekstroja. Halvalla myyt. Kiitos paljon. Ja tosiaan vielä kerran. Käykää tsiikamassa myös mun nettisivut mäkkiorma.weebly.com sekä follow me on Google Maps. Se on huomiseen, seuraavan kertaan. Se on moro. Meinasinkin unohtaa jo näyttää, kuten sanoin alussa, että minkä mä oon rakentanut. Mä oon rakentanut tosiaan GBBR, Secube, hirmun Diablo etupäällä. Mä mun mielestä tää on aika hyvän näköinen setti. Ja tää rakentaminen maksoi mulle noin reilu 110 euroa. Eli joskus voi löytää tosi halvalla juttuja. Mutta tämmönen oli tällä kertaa, se on ensi kertaa. Morjens!